jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Tietenkin. Olet kokenut jotain kaunista. Ehkä kauniin unen. Oi, juuri niin. Tiedätkö, mitä unessa tapahtui? Sait jotain mieluista. Aikainen. Mitä sinä teet? Katson kohtaloa korteista. Sitten minä tulin sopivasti. Kerro minun kohtalostani. No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiisi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Näitkö kohtaloni? Tietenkin. Olet seuraavaksi 3 ylintä korttia. Näitkö kohtaloni? Tietenkin. Olet kokenut jotain kaunista. Oi. Ehkä kauniin unen. Oi, juuri niin. Tiedätkö, mitä unessa tapahtui? Sait jotain mieluista. Aikainen. Mitä sinä teet? Katson kohtaloa korteista. Sitten minä tulin sopivasti. Kerro minun kohtalostani. No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Noin. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiisi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Näitkö kohtaloni? Tietenkin. Olet kokenut jotain kaunista. Oi. Ehkä kauniin unen. Oi, juuri niin. Tiedätkö, mitä unessa tapahtui? Sait jotain mieluista. Aikainen. Mitä sinä teet? Katson kohtaloa korteista. Sitten minä tulin sopivasti. Tiedätkö, mitä unessa tapahtui? Sait jotain mieluista. Aikainen. Mitä sinä teet? Katson kohtaloa korteista. Sitten minä tulin sopivasti. Kerro minun kohtalostani. No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Noin. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiisi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Näitkö kohtaloni? Tietenkin. Olet kokenut jotain kaunista. Oi. Ehkä kauniin unen. Oi, juuri niin. Tiedätkö, mitä unessa tapahtui? Sait jotain mieluista. Aikainen. Mitä sinä teet? Katson kohtaloa korteista. Sitten minä tulin sopivasti. Kerro minun kohtalostani. No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Noin. Nosta loppupakka vielä 2 pakasta minulle. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiisi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Näitkö kohtaloni? Tietenkin. Olet kokenut jotain kaunista. Oi. Ehkä kauniin unen. Oi, juuri niin.
Tiedätkö, mitä unessa tapahtui? Sait jotain mieluista. Aikainen. Miten sinä teet? Katson kohtaloa korteista. Sitten minä tuli sopivasti. Kerro minun kohtalostani. No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Noin. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiasi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Kerro minun kohtalostani. No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Noin. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiisi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Olet kokenut jotain kaunista. Ehkä No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiisi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Tietenkin. Olet kokenut jotain kaunista. Ehkä kauniin unen. Ai juuri niin. Tiedätkö, mitä unesi? Sinäkö? Miksi? Auttaminen on kivaa. No, yhdessä työssä voisit auttaa. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Levitä sä ruusuille. Lankaa ruusuille. No, jos siitä vain on apua. Siellä. Vihollinen on Olet kokenut jotain kaunista. Maija. Ehkä kauniin unen. Ai juuri niin. Tiedätkö, mitä unessa tapahtui? Sait jotain mieluista. Aikainen. Miten sinä teet? Katson kohtaloa kortteista. Minä antaudun. Sitten minä tuli. Sinun pitää taistella niin, että voidaan panna sinut tänne loppuun ja sitten vasta antaudut. Ei tänään. No hyvä on. Ei kannata. Nosta Mennään pakka leikkimään 2 isää ja kertaa. äitiä. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Nosta loppupakka vielä 2. Kerta. Toinen. No niin. Kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksiisi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia.